Tervetuloa liittymään Suomi-Fi-palveluväylään. Suomi-Fi-palveluväylään liittyessä käydään läpi 7 vaihetta liittyjän näkökulmasta. Käydään nämä kaikki vaiheet läpi tässä videossa yksityiskohtaisesti. Tässä testiliitynnässä liittyvällä organisaatiolla on erillinen tietojärjestelmä, johon halutaan kerätä tietoa palveluväylästä. Jotta tieto voidaan hakea, asiakas tarvitsee erillisen palvelimen, joka toimii liityntäpalvelimena. Tietojärjestelmään ja liityntäpalvelimeen otetaan yhteyttä omalla työtietokoneella. Suomi-Fi-palveluväylään liitytään aluksi lähettämällä hakemus palveluhallinta Suomi-Fi-portaalin kautta, joka käydään seuraavassa videossa läpi. Liityttäviä Suomi-Fi-palveluväyläympäristöjä ovat Fi-Dev-kehitysympäristö, Fi-Test-testiympäristö ja Fi-tuotantoympäristö. Testiympäristöön liitytään aina ensimmäisellä kerralla testausta varten. Mitä tietoa tarvitaan hakemusta lähettäessä? Hallinnollinen yhteyshenkilö liittymisen koordinointiin ja hakemuksen lähettämiseen, tekninen yhteyshenkilö liityntäpalvelimen asennusta varten, prosessiosoite, joka ei ole henkilöön sidottu, oma liityntäpalvelin tai etukäteen sovitun olemassa olevan liityntäpalvelimen käyttö sekä tietojärjestelmä, johon tietoa haetaan palveluväylästä tai tarjotaan. Ensimmäisen vaiheen yhteenveto. Suomi-Fi-palveluväylään lähetettiin liityntähakemus palveluhallinta Suomi-Fi-portaalin kautta, tässä esimerkissä omaa työtietokonetta käyttämällä. Mitä tietoja tarvittiin hakemusta lähettäessä? Hallinnollinen yhteyshenkilö, tekninen yhteyshenkilö, prosessiosoite, oma liityntäpalvelin tai etukäteen sovittu liityntä jo olemassa olevalle liityntäpalvelimelle sekä tietojärjestelmä, johon tietoa haetaan palveluväylästä tai tarjotaan. Seuraavassa vaiheessa palveluhallinta Suomi-Fi-sivuston kautta liittyjälle vastataan palveluväylä@palveluväylä.fi palveluosoitteesta. Jos hakemuksessa ei ole mitään ongelmia, liittyjälle lähetetään asennusohjeet liityntäpalvelinta varten. Tähän kuuluu konfiguraatioankkuri liityntäpalvelimen asennusta varten, liityntäpalvelimen palomuurin avausohjeet sekä liityntäpalvelimen asennusohjeet. Liityntäpalvelimen vaatimukset. Käyttöjärjestelmänä joko Ubuntu 18.04 LTS tai Red Hat Enterprise Linux 7. Prosessorina vähintään dual core, käyttömuistia 4 GB, liityntäpalvelimen vaaditut palomuuriavaukset ja 10 GB vapaata levytilaa. Tietojärjestelmän vaatimukset. Tietojärjestelmän toteutus riippuu liittyvän organisaation jo olemassa olevasta toteutuksesta. Tässä esimerkissä tietojärjestelmä tekee kyselyt Suomi-Fi-palveluväylään liityntäpalvelimen kautta, ja sen käyttöjärjestelmänä on Ubuntu 18.04 LTS. Toisen vaiheen yhteenveto. Liittyjälle lähetettiin liityntäpalvelimen asennusohjeet. Liityntäpalvelimen käyttöjärjestelmä Ubuntu 18.04 LTS tai Red Hat Enterprise Linux 7 asennettiin valmiiksi. Samalla tehtiin tarvittavat palomuuriavaukset ohjeiden mukaisesti ja valittiin sopiva tietojärjestelmä Suomi-Fi-palveluväylästä haettavaa tiedon säilytystä tai jakamista varten.